Luulitko, että talvi kestää ikuisesti? Suomessa se melkein tuntuu siltä. Kuukaudet täynnä pimeyttä. Kylmyyttä, joka menee luihin ja ytimiin. Odotat, kestät ja sitten se tapahtuu. Valo palaa, ilma muuttuu, kaupunki herää. Ihmiset astuvat ulos kuin näkisimme maailman uudestaan ensimmäistä kertaa. Hymyjä tulee helpommin. Tuntemattomat nyökkäävät toisilleen, sanaton ymmärrys. Aurinko on täällä ja niin olemme mekin. Nauru raikaa kaduilla. Polkupyörät sujahtavat ohi. Puistot muuttuvat olohuoneiksi. Kahvilat leviävät kaduille. Tämä ei ole vain kevät. Tämä on vapaus. Muistutus siitä, että vaikka talvi olisi kuinka pitkä, aurinko tulee aina takaisin. Ja kun se tekee sen, emme hukkaa hetkeäkään.